Moikka! Mulla on täällä haastattelussa näyttelijä Maria Ylipää. Moi Maria! Moi! Mitäs kuuluu? Kiitos, oikein hyvää. Kuvailepa yhdellä sanalla tuota haastattelutilannetta. Leppoisa. Sitten kuvaile yhdellä sanalla teatteria. Taianomainen. Kiitos. Miksi sä aloitit näyttelemisen? Vai miksi? Miksi? Jaa. Mä en tiedä milloinkaan mä oon aloittanut sen, kun oon aina yhdistänyt musaa ja tanssia ja näyttelemistä erinäisten esitysten muodossa. No, mä luulen, että ehkä sen takia, koska musta on hauska esittää muita ihmisiä, muita hahmoja, muita henkilöitä, muita olioita leikkimisen takia, koska se nyt on niin kuin ensisijaisesti leikkiä ja heittäytymistä joksikun ihan muuksi, mikä sä oot. Mikä siinä on niinku sun mielestä parasta siinä näyttelemisessä? Muiden kanssa yhdessä tekeminen, yleisön kanssa samassa tilassa oleminen ja sit sen tarinan kertominen, jos sulla on niinku semmonen roolihaho, mitä on tosi mielekästä tehdä, niin se on tosi kiinnostavaa. Entä sitten haastavinta? Haastavinta on olla täysin läsnä siinä tilanteessa ja täysin auki ilman sillä, että mitkään pelot tai mitkään semmoiset epävarmuudet sun muut ei tulisi niinku siihen häiritseen sitä tekemistä. Okei. Kuinka kauan sä oot näytellyt? No joo, no mä aloitin teatterikorkeakoulun 2000 vuonna, että ehkä siitä sen voisi sitten laskea. Nyt sitten teatterikoulu alkoi 13 vuotta sitten. Okei. Mistä koostuu sun mielestä hyvä esitys? No hyvästä tarinasta, hyvistä näyttelijöistä. Ei se oikein muuta tarvitse. Se on niinku mun mielestä yksinkertaisuus on se, että sulla on hyvä tarina ja hyvät näyttelijät. Sit sä et edes tarvitse välttämättä mitään rekvisiittaa eikä mitään pukuja. Silloin ne näyttelijät vie sut ihan eri maailmaan ja silloin sä itse kehität kaiken lopun päässä sitä. No, pitääkö sun mielestä esityksen olla aina hauska? Ei, mutta monesti hyvät esitykset pitää sisällään sekä komiikkaa että draamaa tai tragikomediaa. Että niin kuin mun mielestä hyvässä esityksessä pääsee sekä nauraa että itkee. Silloin siinä on niin kuin, siinä on monesti niin kuin jotain oikeaa elämästä ja jotain koskettavaa. Koska monestihan välttämättä, jos ajatellaan, että tehdään jotain hauskaa, niin se ei välttämättä ole hauskaa. Ja sitten taas joku surullinen asia voi naurattaakin. Sehän on niin kuin monesti voi olla ihan päinvastaista. Jännittääkö sua yleensä aina ennen esitystä tai sen jälkeen ja miksi? No ei aina, mutta kyllä mä monesti jännittää varsinkin sitten kaikki ensimmäiset ensillat ja sellaiset. Mutta se on myös tosi hyvä, että jännittää, koska silloin sä oot keskittynyt ja sitten tulee vähän adrenaliinia ja se auttaa keskittymään ja sitten antamaan parhaimpansa siinä esityksessä. Että se olisi ikävä, jos ei enää koskaan jännittäisi, että se on ihan, mikä kuuluukin tuohon, sai hyvä jännitys vaan auttaa parempaan suoritukseen. Mitkä asiat teatterialalla motivoi sua? No hyvät roolit, hyvät jutut, hyvät ihanat työkaverit, hyvät kollegat, joiden kanssa saa tehdä. Se on kuitenkin yhteistyötä kaikissa niin kuin suurimmassa määrin. Teatterin tekeminen on yhdessä tekemistä. Et silloin kun yhdessä saadaan tehtyä joku hieno merkittävä juttu, niin se on mun mielestä semmoinen asia, miksi mä haluan tehdä tätä koko ajan. Niin kuin, tai sen takia tähän on lähtenyt ja sen takia tätä haluaa tehdä. No, mitä sä haluaisit sanoa muille nuorille osallistujille, jotka on tähän teatrikseen osallistunut, tai niille, ketkä haluaa niin kuin isona näyttelijäksi? No, että harjoitella täytyy ja töitä täytyy tehdä, mutta sitten täytyy myös uskoa unelmiinsa ja uskaltaa mennä niitä kohtia. Ei pidä luovuttaa hirveän helpolla. Kiitos haastattelusta. Kiitos.